No niin, muodostu vaan kaikki, tässä on Minut Gamer. Ja pelataan Assassin's Creed 5 soutumainen tiimiä. Ja kattokaa tämän rekordia. Se on kaunis, 22-3-3. Se on aika hyvä. Toivotaan pystytään jatkaa tämän voittoputkeen nyt tässäkin jaksossa. Okei, no nyt teinkö näitä hirveän hyvältä. Ide on innosti loukkaantunut. No mä laitan sitten sinne kone. Noin, Atsulla mennyt kontrakti. Annetaan sille uusi. Joo, hyvä. Song, joo, saat pysyä. Nastatsi paikalla voidaan laittaa vaikka Kabul. Noin. Kaikki on valmista. Let's go. Mitä sä nyt duunaa? Ai saa. No niin. 77 rating, 100 chemistry. Mä meinen en sano, että sillä on aika sama tasan jengi kuin mulla, mutta sillä on avitusti noit Rare pelaa, niin sillä on Özil, Ramsey, Shurle, Balotelli, Sturridge, Walcott, Debussy, Cahill, Philippe Louis, joku random, ja Joe Hart. Hyvä jengi on. Toivottavasti se pystytään löytämään joku heikko, tai jotenkin pystytään se niinku exploittaa vähän tota, että sillä on toi bronze centerback, koska se kaikki koko muu jengi on oikeesti aika hyvä. Wellback, mä olen aika niinku done with your shit. Sä väli pelaat hyvin, mut se tosi retarde juttu. Okay. Onks tää, vetäis tää oikeesti X-Bowsusta? Ei vit... Oh my god, voisko se mennä? Ottakaa se saatanan pallo nyt pois. No niin, se on siihen. Oh my god, se on oikeesti mokassa. Se on oikeesti vittu mokassa. Atsu! Yes! 1-0! Atsu! Puoliajan lopussa. What? Se oli Welbeck, eikä Atsu. Ah, no kappas. Hyvä Welbeck. Toi kyllä melkein torjutaan, mut ihan sama kunhan ne jotenkin menee maaliin. Joo, me jotain nyt 1-0. Kyllä nyt on kyllä erittäin huono avaus tälle jätkältä. Danny Welbeck! Ei! Ei ollu paitsi jo. Oh fuck. Kone! Oh my god, se oikeesti mokaston. Oh my god, toi niinku... No ja tarjoilit! Miten helvetissä sä mokaat ton? Oh, tehkää sen vitun maali! Herran jumala! Yes! 1-0! Voitto! Huhhuh, olipa tiukka peli. Mutta 3 pistettä. Ja voittoputki jatkuu. No niin, eli mä ilmeisesti voitin Division 7 titlen ja sain siitä jotain 5K. Niin, mä kävin ostamassa uuden kamin Coutinhon, koska se on nopea, se on hyvä passing, hyvä dribbling, vielä hyvä weak foot ja skill moves. No toi voisi olla vähän parempi toi shooting, mutta ei voi mitään. Ja mä oon pelattu tälläkin taas Saratea, siinä me on itse pelattu vähän aikaan. Kabulille kontraktia. No ja nyt pitäisi olla kaikki valmiina. Division 6, let's go. Oh-oh, 81 rating. Okei, okay, tää on Bundesliga-tiimi, siellä on... Miksen... Sit siellä on... Ei vittu, mikä toi äsken nimi on? Mikä ton nimi on? Ei hittu, mä mui... Okei, okay, no niin, whatever. Lutsku Stau Bender, koko vaan, okei, okay, no. Mikä se jätkän nimi on? De Bruyne, niin, De Bruyne. Ja... Kabul, sä oot nopee. Joo, ei tässä tuu mitään tossa Ultra Attackingista. Mä vaan niinku... Ja sitten niistä on tullut näin, koska mä yritän hyökätä, niistä tulee tämmönen pieni counter attack, niin. Ja mitäkään siitä tapahtuu. Niin just. Miten vitussa? Toi ei saa... Tossa! Miten... Mitä sä teet? Ai pallo, joo. En tee mitään. Noni. Onks tää jätkä oikeesti tosissaan? Onks tää jätkä oikeesti tosissaan? Vittu, sä oot niinku Sveten runkkupussi, mikä on ikin vittu nähnyt koko vittu elämässä. Oh my god. Oh my god. Oh my fu-
Joo, no ei tässä nyt enää mitään vitu järkeä pelaa. Mä nyt annan tätä vittu. Oikeesti, tekeks tää oikeesti Svetin? Kattokaa tätä jätkää. Kattokaa tätä jätkää oikeesti. Tää jätkä on niinku... Sit se ei edes oo maali! No mut joo. Tää paska on toi tässä. Tuli vaan niinku paskin jakso ikinä. Mut ei vaan mitään. Joo. Se on moro.